Siellä on pikkulokki. Tuossa on toinen. Niillä on jossain pesä tässä ilmeisesti ihan meidän vieressä. Ollaan Särkikylän kosteikolla. Tultiin katsomaan tänne tämän vuoden mustatiirat ja pikkulokki on nähty aikaisemminkin, mutta täällä on ilmeisesti minkkiongelma vähän ryöhähtänyt, koska toi on jo 4. loukku, mikä me nähdään. Yhdessäkään ei ole kyllä vielä ollut minkkejä. Tää on mielettömän upea paikka. Mustatiirojakin ollaan jo nähty, mutta niitä ei nyt tähän tässä mene. Mutta siinä se on se pikkulokki. Mielettömän kaunis lintu. Eli siis Evijärvellä ollaan. Roadtripin päivä numero 1.